Niin päivää. Päivää, joo. Oli tullut 2 eläinsuojeluilmoitusta koskien kissanne. Minkälaisia? Nyt tehdään sitten eläinsuojelutarkastus. Mä haluan kuulla, että minkälaisia ne ilmoitukset oli. No, ne koski sitä, että sairaita pentuja on luovutettu. Ei ole todellakaan luovutettu sairaita pentuja. Että tämähän oli mikä meni Mikkeliin, niin siinä todettiin, että oli hammas katkennut, maitohammas. Että se oli piilevä. Ja siitä operaatiosta on puolet korvattu. Ei ole todellakaan mitään sairaita pentuja luovutettu. Onko teillä, montako kissaa teillä nyt on? Mä voin laittaa ne sähköpostiin sitten, koska joka kerta kun mä oon ilmoittanut, että montako kissaa, niin te olette kirjanneet, että meillä ei ole ollut tietoa eikä me olla kerrottu. Niin mä laitan sulle ne sähköpostiin, kissamäärän. Okei, mutta voit tietysti sanoa nytkin. Ja en sano, mä laitan, koska se on turhaa, että mä kerron sitä, koska sitten kuitenkin on, että ei ole kissamäärää kerrottu. Vaikka mä olen aiemminkin laittanut teille sähköpostiin kissamäärän. Mutta jos sä kerrot nyt ja sit laitat sähköpostitse, niin... En kerro, mä laitan... Mä laitan... Vad sa du? När vi bort bara att vi visar där hälsoinspektionsdokument. När vi har notat bilder på alla hälsoinspektionspapper som det här, att vi har nog bilder på dem. Det har inte varit åtgärderna. Nej, men det har ju varit tal om det där att det här att om en kattunge har fått gjort en sån här hälsogranskning, så den hälsogranskningen är ju inte i kraft ett år efter den där granskningen, utan päinvastoin. Ganska tätt på själva. Rasmus, Tanne hade ju han hade avlivat. Niin joo, ne täydet valehtelut niistä kissojen hampaista. Mä olin juuri katsonut Helteen hampaita, niin Helteellä ei puuttunut Helteeltä ei puuttunut etuhampaita. Te olette repinyt irti ne hampaat. Ai, todellakaan. Kyllä, todellakin. Mä olin vasta katsonut Helteen hampaisiin. Helteellä oli terveet hyvät hampaat. Onko teillä kissoja nyt täällä sisällä? Voi olla, että ei olekaan sisällä. Ne kulkee ihan vapaasti Suomen lain mukaan. Ne on ulkoilevia. Mutta ne on sitten sisällä, kun ne haluaa. Ne käyvät pyydystämässä hiiriä ja nauttivat sieltä ulkoilmasta. Onko pentuja tällä hetkellä? Yksi. Yksi pentu. Oliko se mustavalkoinen, joka näkyy ulkona? Joo. Semmoinen. Mutta mä en näistä kissamääröistä. Mä laitan teille ne sähköpostilla. Joo, mutta jos meillä on kissoja täällä nyt, niin me haluaisimme nähdä. Mutta se asia, että minkälaisen tiedon te olette saanut sairaasta? Mitä tarkoittaa? Et minkälaisen tiedon, millä tavalla sinulle on kerrottu, että kissa, pentu oli sairas? No sekä puhelimitse. Mutta millä tavalla se kissa? Kerrottiinko hampaasta? Joo. Joo, hammas. Joo, ja sitten on ollut sisälois. Ei varmasti ei ole ollut. Ja ripuli aiheutuu siitä, että he menivät junalla Mikkeliin. Ja mä sanoin tytöille, että kissan pitää antaa olla rauhassa siellä kopassa junassa. Mutta he laittivat sen nauhaa ja kissa hyppäsi siellä junassa katsoen sitä vilkkuvaa maisemaa, niin varmasti on matkapahoinvointi ja stressi. Joo. Se on sun. Se on mun, joo. Oletteko te saanut todistusta niistä loisista? Lääkärin todistuksen loisista? Nyt me ei olla niin kuin, sitä varten täällä. Kun meillä tulee ilmoitus, niin meillä on velvollisuus käydä tarkastuksessa. Niin. Sen takia me olemme täällä. Joo, mutta sulla on myös velvollisuus myös kuunnella. Niin. Se on aivan varma, että ollaan niin huolellisesti marotettu, että loisia ei ole ollut. Joo, sä oot sitä mieltä, että kyllä,
Kyllä. Et sun mielestä nämä rippivaivat, niin se johtuu stressistä? Se Matkasta. stressistä, koska nuorille tytöille täysin erilainen ympäristö ja matkapahoinvointi, koska päästettiin siellä junassa pitkän nauhan päähän katsomaan maisemia. Vaikka kerroin, että pitää pitää kopassa, että pentu saa olla rauhassa. Ja mä voin näyttää sitten, mutta mä joudun tämän videoinnin sitten lopettaa, niin mä voin näyttää teille, että mitä nyt viime vuonna ei myyty kissanpentuja, jos se myyminen tässä on ongelma. Myyminenkö se on tässä ongelma teille? Ei, kun tää on vaan niinku, näin se menee. Joo. Jos tulee meille ilmoitus, eläinsuojeluilmoitus, niin Ja sit meidän pitää käydä viime vuonna ei olla myyty, joo mä oon kuullut tuon ennenkin, joo. Tai eläimet, jotka ovat siinä. Viime vuonna ei olla myyty pentuja, tänä vuonna mitä keväällä on myyty pentuja, niistä on todella paljon kiitetty. Lihaksikkaita ja kiiltäviä pentuja. Ja mä voin näyttää teille ne viestit, mutta mä joudun sulkea tämän videon. Niin, Sitä niin, emme tarvitse nähdä. Nyt kyllä mä mielellään näyttäisin sen. Joo, kyllä saat näyttää, Joo. mutta nyt tää on niinku niinku tämänhetkinen tarkastus, että nyt tarkistetaan pito-olosuhteet ja eläimet, jotka ovat tässä pitopaikassa. Niin jos teillä on joku kissa täällä sisällä nyt, niin mielellään haluaisimme nähdä sen. Että näimme vaan yksi siellä. Joo, kissoja ei ole nyt sisällä. Entäs se pentu, onko sekin? Kuinka No vanha onko se ulkona sitten? Sä sanoit, että sä näit sen. No en mä tiedä kuinka vanha se on. Se oli aika suuri se kissa siellä ulkona. No ei se nyt niin suuri ole. Se on noin puoli vuotta. Se on kuitenkin, se on pentu. Okei, no se on voisi pentu. olla sitten se. Onko sitten se puolivuotias kissa musta valkoisella pentuilla? 12 vuoteen asti. Siis 12 kuukautta kissa on pentu. Siitä voi olla eri mieltä. Kyllä se on ihan oikeasti näin, että se on vuoden ikään pentu virallisesti. Mutta se on siis 6 kuukauden Noin. Hade Marie sålde 20 kattungar ungefär att trakassera. Ursäkta, vad sa du? Om Ivar Nygård hade fått ljuset anmälan för att sålde 20 kattungar ungefär att trakassera. Vi behöver inte diskutera det här. Det är ett annat fall. Det är ett annat fall. Joo, i alla fall, men det var samma schema. Minkä takia te ette ole lähettänyt niitä kaikkia kuvia, niin rontista otettuja kuvia, eikä myöskään niistä pikkupennuista, mitkä oli tuolla emon vieressä? Oletko saanut Joo, auki se kansi? Kyllä, mutta niitä ei ole. Rontista lähetettyjä ei ole lähetetty, eikä myöskään tuolla, kun kuvasit Nellaa pikkupentujen kanssa, millä ei ollut mitään hätää, niin niitä ei ole tullut. Siis, Minkä takia te olette ottanut ne salamalla tuossa ne pennuista ne kuvat? Kattungaista riipaa. Niin, ja ögonapula ute ur kollorna. Ja että jos halutaan todistaa sitä, että pennut on liian pieniä, niin olisi ehkä kannattanut kuvata koko pentu. Lisäksi ne on otettu salamalla. Että mausta oli... Ei saa mitään niinku käsitystä siitä, että sitä pennut... Kyllä saa käsityksen. No miksi te olette ottanut sitten kuvat niistä? Koska haluttiin varmaan kuvan, niinku, että silmän... Niin. Okei, mutta Siis- keskitytään Siis nyt pennut oli täysin terveitä. Joo, se on Ja se on eläinten pahoinpitelyä roikottaa kurkusta Mä ymmärrän, pentua. että on teidän käsitys tästä, mutta nyt yritetään keskittyä Ja miksi minkä tarkastukseen. takia te otatte kuvat salama päällä? No se voi, tietysti tämä niinku valomäärä vaikuttaa siihen, että pitäisi saada Se oli mahdollisimman kesä. tarkka- Se oli kesä. tarkka kuva. Se oli kesä ja kesällä Nyt tulee keskitytään tausta. tähän Tulee. tarkastukseen. Et nyt keskitytään tähän, että käydään nyt vähän tarkistamassa, että nyt saatte näyttää meille, että missä kissat liikkuvat tällä talossa, onko joku tietty huone, missä niitä pidetään. Niin täällä on ainakin yksi laatikko. Onko muita hiekkalaatikoita? Niin Kyllä siellä on. käydä katsomassa. Niin nyt tarkistetaan vaan nämä pito-olosuhteet.
Ja jos täällä on kissoja, niin voidaan tarkistaa niitäkin. Tässä on se. Ja tässä onkin nyt reilun kokoinen. Joo. Ja nyt mä otan kuva siitä. Saa ottaa kuva. Että se kuuluu tähän tarkastukseen. Se on ihan puhdas Joo. astia. Ja nyt mulla, niin kuin näet, että mulla on automaatti salama päällä, niin jos on liian vähän valoa, niin se ottaa salamalla, niin kuin ihan tavallisestikin. Milloin tämä on niinku täysin tyhjennetty? Et laitetaanko vaan lisää päälle vai? Sehän riippuu aina tilanteesta. Se on ei ole viikkoa, kun se on kokonaan tyhjennetty ja sitten lisään siihen. Nyt näyttää siltä, että siellä voisi olla aika paljon ulvostetta. En niin uskoisi. Mä tarkistan nyt vähän. Mutta se on tarkoituskin, että siellä on. Onko siellä paljon ulostetta? No se tietysti riippuu kissojen määrästä. Mutta onko siellä nyt paljon ulostetta? No suht paljon. Siellä ei ole. Sehän on aivan... Sehän tämä puupelletti on tarkoituskin, että se hajoaa kosteudesta. Nyt mä kuulin kissan ääniä. Vai olinko... Kissa tietysti on sellainen eläin, että se ei halua käyttää laatikoita, missä on ennestään. Kyllä ne käyttää. Kyllä ne hyvin on tähän käyttänyt. Yes. Nyt kuului joku ääni, niin Kuuluuko se? Katsomaan? Mennään katsoa ulkoa. Ja kun täällä oli joku pennun ääni. No onko se täällä? No siellä on yksi. Täällä on yksi musta kissa. Hei. Ja sulla oli nyt se vähän vanhempi, noin puolivuotias. Saatko sen kiinni? En mä näe sitä. Se on siellä sohvan päädyssä. Niin... Joo, jos se on kesykissa, niin saat varmaan sen kiinni, että voidaan tutkia. Joo, et saat ottaa kissan kiinni. Se on sellainen asia, että sinä otat kissan kiinni. Koska se ei ole niin kesy, että sä et pysty ottamaan Ei ole sitä siitä kiinni. kiinni. No kuulostaa vähän siltä. Mä en vaan oikein tykkää tällaisesta Gestapo-tyyppisestä toiminnasta, että tullaan ihmisten kotiin ilmoittamatta. Joo, no se on nämä eläinsuojelutarkastukset, niin pitää tehdä, jos eläimet pidetään kotirauhan piirissä, niin sit meillä on oikeus mennä myös ihmisten kotiin. Et siellä missä Me katsomaan sitä kissaa. Se on kyllä aivan täysin kesykissa, että siitä ei ole kiinni.